se nostetaan, sä suurin oot, ylistyksen arvoinen. Uudamme sun nimeäs, Jes, lipuna se nostetaan, sä suurin oot, ylistyksen arvoinen. Tanssin eessä kuninkaan, ei oo parempaa paikkaa. Hiljaa en pysy vaan, julistaan, julistaan. Tanssin eessä kuninkaan, ei oo parempaa paikkaa. Hiljaa en pysy vaan, julistaan. Laulan ylistystä. Laulan ylistystäs, olet pyhä, olet pyhä. Se on ainoa syy, miksi me lautaan sulle. Kaikki kunnia. Oh, laulan ylistystäs, olet pyhä, olet pyhä. Jeesus, sulle Jeesus kuuluu kaikki kunnia. Olet pyhä, olet pyhä, Jeesus. Vain sulle, Jeesus, kuuluu kaikki kunnia, kunnia. Laulan ylistystäs. Olet pyhä, olet pyhä. Sulle, Jeesus, kuuluu kaikki kunnia. Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme. Nostamme äänet yhdessä. On Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme. Herramme, on Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kuka toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Amen. Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Jos hän on puolellamme, ei meitä estä mikään. Jos hän on puolellamme, kuka voi vastustaa? Oh, kuka voi vastustaa?
suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kuka toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kuka toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Sen tähden mä laulan mun ylistystä sulle, Jeesus. Aloitan vielä kerran, laulan ylistystäs. Laulan ylistystäs, olet pyhä, olet pyhä, Jeesus. Vai sulle, Jeesus, kuuluu kaikki kunnia, kaikki kunnia. Laulan ylistystäs, olet pyhä, sä oot pyhä, Jeesus. Sulle, Jeesus, kuuluu kaikki kunnia. Sulle kuuluu kaikki kunnia. Tänään me antaa kaikki kunnia sulle, Jeesus. Tässä hetkessä antaudutaan hänelle. On Herramme suurin, on Herramme suurin, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kukaan toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herramme. Herramme suurin, Herramme korkein, Jeesus, oot parantajamme. Korotetaan hänen nimeensä. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herra, oot Herramme suuri, Herramme korkein, Herramme vahvempi kuin kuka toinen. Parantajamme, voittamaton Herramme, Herra. Sä oot Herra suurin. Halleluja, sheki maradedesi. Pyhäkin, tuu vaan ja kosketa. Tuu vaan ja kosketa tässä hetkessä. Halleluja. Jeesus, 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 Jeesus. Sulla on niin hyvää varata tätä iltaa varten. Herran läsnäolo on tässä paikassa. Levätään, levätään hänen läsnäolossa. Otetaan vastaan, mitä hän haluaa meille antaa tässä hetkessä. Me ei tarvitse kiirehtiä. Amen, Jeesus. Halleluja.
Mä pyydän Jeesus, mä pyydän Pyhänkin tuu, puhu sydämiin tässä hetkessä. Kirjoita sydämiin tässä hetkessä, Pyhänkin. Halleluja, halleluja, halleluja. Sun läsnäolos on täällä, Jeesus. Sun läsnäolos on täällä, Pyhä Henki. Tänään tässä hetkessä, Herra, ylistystäsi, Herra, sillä nimellesi kuuluu kunnia. Laulan ylistystäsi, Herra, ylistystäsi, Herra, sillä nimellesi kuuluu kunnia. Vastaanotamme sinun läsnäolosi. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Ylistä Herraa, halleluja.
sen antaa pyhänkin vaan virrata. Juokaa hänen lähteestään. Oshikin marane selvitä maan. Kanssa enkelten laulamme pyhää, sun ylistystä kanssa enkelten, kanssa enkelten. Nyt kanssa enkelten, kanssa enkelten, lauletaan. Tule pian hakemaan. Jeesus morsian ja henki sano. En tiedä, miksi just pyhänkin nostaa juuri tämän biisin tässä hetkessä. Ja mutta sitten mä kysyin Jumalalta, että miksi juuri tämä biisi? Vanha, ihana kuningasten kuningas. Ja hän sanoi mulle, että koska mä tahdon, että mun jalat ja mun kädet, jotka menee tässä maailmassa pelastaa, ne jotka ei vielä tunne minua, menee sinne, missä vielä mua ei tunneta, jotta tää voi tapahtua, että Jeesus tulee hakemaan omansa pois. Vau! Wow. Eikö se ole ihanaa? Mitä nopeammin tulee herätys, mitä nopeammin Jumalan valtakunta ilmestyy maan päällä, me ollaan hänen kädet ja jalat, sitä nopeammin hän tulee hakemaan meidät täältä. Halleluja! Siksi me lauletaan, että morsian ja henki sano. Siis me pyydetään Maranatha, tule Jeesus! Ja myös me pyydetään tähän hetkeen, mikä nyt on, että tule! Mikä tahansa elämän tilanne sulla olisi, mikä tahansa vallitseva tilanne, pyydä tässä hetkessä, tule Jeesus, vain Jeesus. Halleluja. Ihmeitä voi tapahtua tänä iltana tässä hetkessä. Ihmeitä tapahtuu tässä hetkessä. Halleluja. Ilmestykää vaan sun kirkkautes niin, että me osta mitään muuta enää, kun vaan palvoa sua, pyhä henki, Jeesus Kristus. Pyhä henki, sä oot tullut ja sä korotat Jeesusta Kristusta. Halleluja! Oh. Laitetaan vielä morsian ja Jeesus,
kuningasten kuningas. Jeesus kaikki valtias, suuri Herra taivaan maan. Oot uskollinen ja vanhuskas, kuningasten kuningas. Jeesus kaikki valtias, suuri Herra taivaan maan. Uskollinen ja vanhurskas. Thank you. Wow. Kuningasten kuningas, lataa antautuneena hänelle. Jeesus kaikki valtias, oot suuri Herra taivaan maan, uskollinen ja vanhurskas. Kuningasten kuningas, Jeesus kaikki valtias, suuri Herra taivaan maahan, uskollinen ja vanhurskas. Uskollinen ja vanhurskas, sä oot Jeesus. Uskollinen ja vanhurskas. Halleluja. Yksi vain on arvollinen uhri karitsa. Uusi laulu laulakamme armon kuninkaalle. Yksi vain on arvollinen uhri karitsa. Uusi laulu, laulakamme arvon kuninkaan. Pyhä, pyhä on Herra
kaikki valtias. Hän oli, hän on ja tuleva on. Luomakunnan kanssa laulaa kunniaa kuninkaalle. Olet kaikki minulle ja sua mä palvon. Sua mä palvon, Jeesus. Sateenkaari, ukkosen ääni, salamoihin pukeutuu hän. Kunnia, kiitos, voima, valtaa ja ylistys viisaalle kuninkaallemme. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra kaikki valtias. Hän oli, hän on ja tuleva on. Oma kunnan kanssa kuninkaalle. Olet kaikki minulle ja sua mä palvon. Sua mä palvon, Jeesus. Halleluja, palvotaan häntä. Sua mä palvon. Ihmetystä täynnä olen, kun sun nimesi kuulen. Jeesus, sun nimessä on voimaa ja elämää. Hän oli, hän on ja tuleva on. Luomakunnan kanssa, luomakunnan kanssa laulaan kunniaa kuninkaalle. Olet kaikki minulle ja sua mä palvon. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra. Hän oli, hän on ja tuleva on. Oma kanssa laulaa kunniaa kuninkaalle. Olet kaikki minulle ja sua mä palvon. Ihmetystä täynnä olen, ihmetystä täynnä olen. Kun sun nimesi kuulen, kun saan laulaa sulle kunniaa. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra.
herra kaikki valtias, hän oli, hän on ja tuleva on. Luomakunnan kanssa laulan kunniaa kuninkaalle, olet kaikki minulle ja sua mä palvon. Palvomme sua, Jeesus. Me palvomme sua, Jeesus. Halleluja. Oh, mä nouskoon ylistys tässä hetkessä. Nouskoon ylistys tässä hetkessä. Palvonta, palvonta. Oh, let incense arise, Jesus. Let incense arise. Hallelujaa. Nouskoon meidän ylistyksemme ja palvontamme, ei vain tässä huoneessa, vaan nouskoon se taivaallisiin, niin että me saamme yhtyä enkelten kanssa ylistykseen ja palvontaan, tuomaan kunniaa meidän kuninkaallemme, hänelle, joka yksin on arvollinen, arvollinen saamaan kaiken kiitoksen ja kunnian. Hän, joka on verellään meidät lunastanut, ostanut meidät saatanan vallasta vapaaksi, kaikista kirouksista vapaaksi. Hän on ostanut meidät itselleen. Hän on lähettänyt pyhän henkensä asumaan meissä, niin että me voimme olla pyhitettyjä ja erotettuja Jumalaa varten, niin että pyhä henki meissä saa ohjata ja täyttää, niin että me voimme täyttää sen kutsumuksen, mikä meille on annettu, että sinun valtakuntasi tulee. Sinun valtasi ja kuntasi saa tavoittaa ihmisiä täällä meidän ympärillämme tässä Kalasataman alueella, että koko Helsingin ja Suur-Helsingin alueella Jumalan valtakunta saa tulla, koko Suomen maassa Jumalan valtakunta saa tulla. Jumalan valtakunta saa tulla naapurimaissamme, Jumalan valtakunta saa tulla Euroopassa. Jumalan kirkkaus saa ilmestyä kansakunnissa, koska Herrojen Herra ja kuningasten kuningas Jeesus Kristus on lunastanut. Paholainen on voitettu, vihollisen valta on murrettu, voitto on saatu. Me kuljemme aina voittosaatossa. Hänen voittonsa on kulkee. Me kuljemme siinä mukana. Jokaisen kielen pitää tunnustaa. Tunnustaa Jeesuksen Kristuksen herraus ja polvistua ja kumartua hänen eteensä. Olkoot ne sitten minkälaisia herruuksia tai valtoja tahansa. Olkoot ne sieltä alhaalta pimeydestä, tai olkoot ne enkeliruhtinaita, tai olkoot ne meidän sydämiemme, jotka olemme hänen omiansa, niin meidän tulee kumartaa ja antaa kunnia hänelle, joka yksin on arvollinen saamaan kaiken kiitoksen ja kunnian. Halleluja. On aivan suuremoinen, mahtava etuoikeus saada olla tällaisen kuninkaan palvelijoita, tällaisen kuninkaan lähettiläitä, suurlähettiläitä tässä maassa, hänen valtakuntansa edustajia Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Kaikukoon ylistys. Kaikukoon se ylistys. Kaikukoon se ylistys erilaisilla soittimilla, kaikukoon se erilaisilla äänillä, nouskoon se lasten suusta, nouskoon se nuorten suusta, nouskoon se aikuisten, keski-ikäisten ja vanhempien ihmisten suusta, nouskoon se taivaallisiin, nouskoon Jumalan ääni, ylistyksen ääni,
Nouskoon se, nouskoon se. Halleluja, halleluja, halleluja. Kora marike deli midisha kere vediatre vedike rishando. Amrovoria deli midishando. Avrovoria deli midishando. Karamadike deli matuko robushe deli matuko ramadike deli midish. Hole medike deli kere vedita krashando. Halleluja, halleluja. Halleluja. Aamen. Sanotaan tähän kaikki aamen. Hänen nimensä kunniaksi niin se on ja niin tapahtukoon. Kiitoksia ylistäjille, jotka olette täällä palvellut. Aamen. Tämä on hyvällä mallillaan tämä kokous. Ja jos sinä, joka olet siellä TV-ruudun äärelle nyt tullut, niin sä oot hyvä, kun sä oot tullut nyt tähän vaiheeseen, koska me olemme jo reilusti yli puolen mittaa tätä kokoontumista menneet eteenpäin sen suhteen, mitä TV-lähetysaikaa meillä on. Mutta sitähän me emme tiedä yhtään, että kuinka myöhään me täällä kaiken kaikkiaan sitten ollaan. Miten Pyhä Henki johtaa? Koska meillä ei ole omia agendoja sen suhteen. Tänään oikeastaan mua pysäyttää sellainen ajatus, joka on lähtenyt liikkeelle siitä, että mä usein aamuisin, kun mä kuljen tuolla, käyn aamulenkillä tuolla Herttoniemen rannan puolella, vaan siellä vanhan Herttoniemen puolella mä pientä hölkkää pidän siellä, ja siellä on aina sitten sellainen paikka, jossa on portaat. Oikein korkealle, 186 porrasta mä oon laskenut, mitkä nousee ja pääsee sitten sinne ylös korkealle, josta on hienot, huikeat näkymät siellä. Niin siinä on mulla sellaista puhuttelua ollut pelkästään jo siinä, kun nousee näitä portaita ylös, ja puhumattakaan siitä sitten, kun on siellä ylhäällä. Ja sieltä, minkälaiset huikeat näkymät sieltä on, ja miten voi siunata tätä kaupunkia ja siunata tämän koko Suur-Helsingin ihmisiä, että Jumalan tahto ja Jumalan valtakunta saa toteutua, että Jumalan kirkkaus saa ilmestyä, että Jumalan rakkaus ja pyhyys saa vallata ja Jumalan väkevä voima saa ilmestyä. Ja kaikkihan me haluamme nähdä sitä, että Jumalan yliluonnollinen voima ilmestyy. Eiks niin? Me haluamme nähdä todistukseksi tälle maailmalle. Ja se kuitenkin edellyttää, että meidän tulee olla valtuudet myöskin toimia Jumalan valtakunnan edustajina täällä maan päällä. Missä ikinä sitten liikutkaan. Missä me liikummekin. Niin me tuomme sinne sen Jumalan läsnäolon, joka meissä on. Ajattelepa tätä. Me tuomme sinne sen Jumalan läsnäolon, mikä meissä on. Toivottavasti ei ole ihan pikkuruikkusen vähän, vaan sellaista pientä, vaan oikein sellainen valtava jumalallinen rakkauden ja pyhyyden ja Jumalan voiman kirkkauden ilmestymistä. Mm. Elikkä kun meillä on valtuutus käyttää Jeesuksen nimen auktoriteettia, niin sen edellytyksenä on se, että me ollaan eletty läheisessä suhteessa ja ollaan koko ajan eletään läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa, isän kanssa. Ja uskossa myöskin sitten toimimme hänen tahtonsa mukaisesti. Ja me voimme edistyä siinä. Ja nyt oikeastaan tässä tuleekin, kun mä oon niitä portaita juossut joka aamu aina ylös, ja niin mä oon niin kuin aina uudelleen tullut se, että kuinka me voimme edistyä ja nousta siinä, mitä Jumala haluaa meidän elämässämme toteuttaa. Ja mä oon huomannut, että siellä on neljä tasoa. Siellä on neljä tasoa. Ja kun menee ensimmäisen tasolle, niin okei, voi tietysti pysähtyä, mutta en mä koskaan malta pysähtyä, kun siinä on päässyt niin kuin hyvään vauhtiin, niin sitten menee jo seuraavalle tasolle. Mutta sitten kun tulee se kolmas vaihe, niin siinä onkin askelmat vähän korkeampia kuin siellä aluksi. No aluksi on hyvin matalia, niin se menee parikin askelmaa kerralla hyvin. Mutta sitten siellä on korkeampia askelmia, niin niitä ei enää jaksakaan vetää kuin yhden kerrallaan. Ja huomaa, että sinne kolmannelle tasanteelle kun tulee, niin siellä on jo vähän niin kuin alkaa hengästyä.
Ja sitten vaan ajattelet, että ei, en mä jää tähänkään, mä haluan mennä eteenpäin, mä haluan mennä eteenpäin. Ja sitten tulee se seuraava vaihe, jossa tullaan sinne neljännelle tasenteelle ja sitten alkaa jo tuntea sen, että hei, tässähän pitää oikein tosissaan mennä eteenpäin. Tämä ei menekään ihan niin vaan kevyesti. Ja sitten ajattelee, että ei, minä en jää tähänkään, vaan minä haluan mennä perille saakka. Ja sitten menee, ja siellä viimeisessä vaiheessa taas ne askelmat on vähän lyhyempiä, ja se kuitenkin tuntuu jo hengessä, vähän alkaa hengästymissä tulla siinä, ja mennään sinne perille asti. Ja tämä puhuu mulle siitä, että kun me saamme edistyä siinä, mitä Jumala haluaa tehdä meissä ja meidän kauttamme, niin on tiettyjä vaiheita meidän uskon elämässämme ja Jumalan suhteessa, ikään kuin päästään jollekin tasolle. Ja silloin on hyvin tärkeää, että me panemme käyttöön sen, mitä me olemme saaneet. Ikään kuin ilmestyksen omaisesti me olemme saaneet jotakin uutta. Mä oon saanut jotain uutta ja mä haluan nousta uudelle tasolle. Mä nousen niitä portaita, mä saan kokea ilmestystä ja mä haluan, että Jumalan elämä minussa saa tulla väkevämmin esille. Ja mä nousen ylöspäin ja ylöspäin ja sitten tulee se tasanne vaihe. Niin se on juuri sitä varten, että mä panen käytäntöön sen, mitä mä oon ilmestyksessä saanut. Että mä en jää vain ihastelemaan, että onpahan nyt saatu hieno ilmestys, onpahan tullut uutta ilmestystä, vaan mä panen käytäntöön, jos mä oon saanut uutta ilmestystä siitä, millä tavalla mun tulee rukoilla, niin mä panen käytäntöön sen. Jos mä oon saanut uutta ilmestystä siitä, kuinka mun täytyy lähteä liikkeelle evankeliumin kanssa, niin mä panen käytäntöön sen. Ja sitten on niin, että silloin ei jäädäkään sille tasolle, vaan noustaan ylös seuraavaan vaiheeseen. Ja Herra on voimallinen antamaan uutta ilmestystä. Koska on se sillä tavalla, että jos me jäämme jollekin tasolle liian kauaksi aikaa, niin silloin me alamme ikään kuin, tottumaan siihen ja rutinoitumaan siihen. Ja tiedätkö, mikä siinä on vaarana? Että alkaa tulla alamäkeä. Emme me kauan pysy samalla tasolla. Me joko alamme luisua pikkuhiljaa taaksepäin, tai sitten meille tulee se, että hei, tästä mennään eteenpäin. Tästä mennään uudelle tasolle. Ja sitten lähdetään liikkeelle ja Jumala antaa meille uutta ilmestystä, kun me luemme sanaa ja viivymme rukouksessa hänen edessään ja panemme käyttöön sitä, mitä olemme saaneet, niin silloin me saamme uutta ilmestystä ja nousemme seuraavalle tasolle. Nimittäin me voimme mennä uskosta uskoon. Amen. Jumala antaa meille uusia uskon haasteita ja aina kun me nousemme ylös, saamme sitä uutta ilmestystä, niin sitten tulee se seuraava taso, jossa me panemme käytäntöön sen, mitä me olemme saaneet. Ja emme anna periksi, vaan me nousemme ylemmäksi ja ylemmäksi. Ja sitten en mä tiedä, milloin me tullaan ihan sinne huipulle. Onko se sitten siinä vaiheessa, kun Jeesus tulee noutamaan meitä täältä, niin ollaanko me silloin siellä huipulla viimeisellä tasanteella, josta sitten vaan mennään taivaaseen suoraan. Halleluja. Mutta tänään mä haluan nyt puhua juuri tähän liittyen siitä, minkälainen on meidän suhteemme isään. Että meillä on pojan sydän voi olla. Suhteemme isään. Meillä voi olla pojan sydän ja sitten kun meillä on pojan sydän, niin meillä voi olla myöskin pojan valtuudet. Nyt tämä poikasana tässä, mitä mä käytän nyt tässä puheessa, niin se ei tarkoita nyt tätä fyysistä poikaa, vaan tämä on niin kuin hengessä mä puhun asioista. Minkälaiseksi Jumala on luonut, kun meidät on luotu hänen kuvakseen. Sitten kyllä tuli mies ja nainen tuli ja tämä fyysinen ruumis, mä en puhu nyt siitä sukupuolineutraalista systeemistä ollenkaan, vaan mä puhun hengessä, että me olemme Jumalan poikia. Meidät on tarkoitettu Jumalan pojiksi, voi sanoa tyttäriksi, mutta nyt poikasanaa kun mä käytän, niin mä puhun koko aika hengessä siitä, mitä me olemme Jumalan edessä. Se on sellainen yleisilmaisu. Ja kun mä puhun nyt pojan sydämestä, niin mä tarkoitan juuri sitä. Ja kun puhun pojan valtuuksista, niin tarkoitan sitä. Ja nyt on kysymys siitä, että kuinka me voimme siinä edistyä. Ja jos sulla on Raamattu, niin otappa esille Johanneksen kirje, ensimmäinen Johanneksen kirje. Ja kun sitä sieltä etsit, niin kuin minäkin etsin sitä, ensimmäinen Johanneksen kirje 4. luku, niin
sieltä mä luen jakeen 17, mutta sillä aikaa kun sä etsit sitä, niin mä kerron, että tää luku hienolla tavalla tuosta 7. jakeesta eteenpäin kuvaa sitä, minkälainen Jumala on. Jumala on rakkaus. Ja kuinka suuremmoinen on tämä rakkaus ja mitä se merkitsee, kun Jumalan rakkaus on ilmestynyt, että meidät on sovitettu, meidät on lunastettu Jumalan rakkauden kautta hänen yhteyteensä ja että sitten mitä se vaikuttaa meissä tämä rakkaus, eli se panee meidät rakastamaan, niin tämä luku kuvaa sitä. Ja sitten kun tullaan tuonne 17 jakeeseen, niin sanotaan, että näin on rakkaus tullut meissä täydelliseksi. Eli se rakkaus voi tulla täydelliseksi. Hallelujaa. Nyt tuntuu jo ihan hurjalta, että voiko rakkaus meissä, kyllä kai, totta kai Jeesuksen rakkaus ja Jumalan rakkaus on täydellinen, mutta voiko tämä Jumalan rakkaus ja Jeesuksen rakkaus meissä niin tulla täydelliseksi? Ja sitten kuvataan sitä, että meillä on rohkea luottamus tuomiopäivänä. Sitten sanotaan, että sillä sellainen kuin hän on, viitataan Jeesukseen. Huomaa, siinä viitataan Jeesukseen. Sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Ja kun mä ensimmäisen kerran tämän Raamatun sanan luin, niin mä ajattelin, että tämä on ihan huikea ajatus. Ja aina kun mä luen sitä, niin tuntuu, että tämä on semmoinen, voiko tämä olla totta? Että niin kuin Jeesus oli täällä maailmassa, niin sellaisia mekin, hänen omansa, niin me olemme. Se ei ole vaan joku epämääräinen haavekuva, joka ei koskaan voi toteutua, että sitten joo, taivaassa se, mutta eihän taivaassa olla maan päällä. Sellainen kuin Jeesus oli maan päällä, niin mekin olemme. Eli tässä on jotakin sellaista jumalallista ilmestystä, joka on Jumalan suunnitelma ja tarkoitus, että hänen poikansa ilmestyvät täällä sellaisina kuin Jeesus oli täällä maan päällä. Niin mekin olemme. Millainen suhde Jeesuksella oli isään ja toisiin ihmisiin? Millainen sydän hänellä oli, voimme tämän saman asian kuvata näinkin. Minkälainen oli Jeesuksen sydän? Ja minkälainen oli ne valtuudet, jotka Jeesuksella oli? Nyt kun Jeesus oli maan päällä, niin Jeesus, huomaa se, Jeesus oli riisuuntunut jumalallisesta olemuksestaan. Siitä kirkkauden olemuksesta, että hän on Jumala. Hän ei lakannut olemasta Jumala, kun hän tuli ihmiseksi maan päälle, mutta hän ei maan päällä ollessaan käyttänyt sitä jumalallista olemustaan ja ominaisuuttaan. Hän tuli ihmiseksi, hän oli täydellinen ihminen ja ihmisenä hän palveli täällä ja siksi hän on meidän esikuvamme. Siksi hän on se malli, jonka mukaan sanotaan, että sellainen kuin hän oli, niin sellaisia mekin voimme olla tässä maailmassa. Elikkä Jeesuksella oli tämä pojan sydän, joka sykki samaan tahtiin isän kanssa ja teki kaikessa isän tahdon. Hän näki tämän maailman isän silmin. Hän rakasti ihmisiä isän tavoin. Hän tahtoi samaa kuin isä. Hän palveli tässä maailmassa sillä pojan sydämellä ja asenteella täysin valtuuksin isän ohjauksessa pyhän hengen kautta, sillä pyhä henki oli tullut hänen päälleen ja voidellut hänet niin, että hän saattoi palvella pyhän hengen voitelun alla. Hän toimi kaikilla sillä tavoilla, mikä voi olla meille myöskin mahdollista, koska eihän Jumala koskaan anna jotakin sellaista käskyä meille, joka ei olisi mahdollista. Jos kerran sanotaan, että sellaisia kuin Jeesus oli tässä maailmassa, niin tekin olette tässä maailmassa. Niin jos kerran Jumala sanoo, että se on mahdollista, että me olemme näin, niin silloinhan se on mahdollista. Se ei ole jotakin utopiaa, vaan se on mahdollista. Ja sen takia mä haluan tätä asiaa nyt tässä vähän käsitellä perusteellisemmin, että mitä tämä oikein tarkoittaa. Ensinnäkin katsellaan tätä pojan sydäntä, joka myöskin sitten kuuluu meille.
Nyt voit ajatella ihan itseäsi. Minkälainen on sinun sydämesi? Onko sinulla tällainen pojan sydän? Kohta vähän katsotaan, mitä se tarkoittaa. Sellainen sydän, joka rakastaa isää yli kaiken ja palvelee ihmisiä rakastavalla sydämellä Jumalan hengenvoimassa. Miksi sydän on niin tärkeä? Koska sun sydämesi on se, joka sinä todella olet. Ei se ole se, mitä sä tahdot olla, tai mitä sä yrität olla, tai miltä susta tuntuu, tai miten sä järkeilet asioita, vaan se, mitä sun sydämesi on, niin sitä sä oikeasti olet. Sydän on nimittäin kaiken elämän lähde. Ja sitä tulee erityisesti varjella. Niin kuin sananlaskut 4.23 sanoo, että se on elämän lähde ja sitä tulee huolella varjella, koska sieltä elämä lähtee. Ja nyt Jumala on ainoa, joka voi muuttaa sydämen. Tai Jumala on oikeastaan niin ihmeellinen, että hän voi antaa uuden sydämen kokonaan. Halleluja! Jos on oikein turmeltunut ja Jumalasta täysin erossa ollut sydän, niin hänhän luo kokonaan uuden sydämen. Mutta hän voi muuttaakin, jos me uskovaisina meillä on tullut jotakin semmoista, missä sydän ei ole ihan kohdallaan, niin Jumala henkensä kautta voi muuttaa meidän sydämemme. Ja kun Jumala muuttaa meidän sydämemme, tiedätkö mitä tapahtuu? Jos sulla on ollut kamppailuja jollakin alueella ja sä oot aina kipuillut sitä, että miksi ihmeessä mä taas uudelleen menen tähän samaan juttuun, enkä mä ikinä pääse tästä vapaaksi, täytyy mun aina kompuroida, enkä mä pääse tästä eteenpäin, niin siellä on sydämessä jotakin sellaista, joka aiheuttaa tämän. Ja nyt kun Jumala muuttaa sydämen, niin silloin sun sydämesi pääsee parantumaan. Amen. Ja silloin, kun sydän on parantunut, niin silloin sä alat ikään kuin automaattisesti jo toteuttamaan ei sen vanhan mallin mukaista asiaa, vaan elää sen uuden mukaan, minkälaisen uuden sydämen Jumala on antanut. Niin sä alat ihan luonnostaan, ei sun tarvi kauheasti ponnistella ja miettiä, että mitenköhän mun pitää nyt tässä tilanteessa tehdä, vaan se nousee sieltä sydämestä se, millä tavalla sä toimit siinä tilanteessa. Ja silloin kun näin on, niin silloin se ei olekaan sun yrityksiä ja sun onnistumisia, josta sä sitten itsellesi voisit ottaa kunnian, vaan kunnia tulee aina Jumalalle. Joo. Ei se ole sun ansiota, vaan Jumala on muuttanut sun sydämesi. Eli meidän todellinen minämme on meidän sydämemme. Ja nyt mä haluan tämän vielä sanoa, ehkä yritän selventää tätä asiaa, kun joskus minäkin olen ajatellut, että henki on sama kuin sydän. Mutta se ei ole sama asia. Henki on se, jonka kautta me olemme yhteydessä Jumalaan. Jumala on antanut meille sen, että Jumala henkensä on pannut meihin ja se yhtyy meidän henkemme kanssa ja se on yhteydessä Jumalaan. Ja meidän sydämemme on sitten se, mikä on siinä hengen ja sielun maailman välissä. Tai oikeastaan se on niin kuin sydän kuvastaa sitä, mitä henki ja sielu on yhdessä. Eli se on se meidän sisin olemuksemme, mitä me olemme. Eli me emme ole sitä, mitä me yritämme olla tai mitä me tunnemme tai mitä me koemme, vaan mitä me sydämessämme oikeasti olemme. Ja silloin voidaan sanoa, että sydän on niin kuin hengen ja sielun yhdistelmä, jos sitä nyt halutaan jotenkin määritellä. Ja nyt Jeesushan sanoo tällä tavalla, että sydämen kyllyydestä suu puhuu. Eikö niin? Kaikki me monet, jotka olemme lukeneet Raamattua, niin saatamme muistaa tämän Jeesuksen sanan. Eli se, mitä siellä sydämessä on, niin se tulee puheen kautta esiin. Okei, kyllä me voimme skarpata joskus, että vähän peittelemme, että emme ihan sano nyt kaikkea sitä, mitä siellä sydämessä on. Mutta sitten kun tulee yllättävä tilanne, niin sitten se ihan niin kuin huomaamatta ryöpsähtää sieltä esiin, mitä siellä sydämessä on. Ja nyt, jos sä haluat Raamattua lukea, niin otapa 5. Mooseksen kirja ja luku 8 esille. Niin siellä tulee esille se, kun Israelin kansa joutui olemaan erämaassa tai autiomaassa niin 40 vuotta sen tähden, että heillä oli tottelemattomuutta. Ja nyt sanotaan syy siihen, että minkä takia jopa näin kauan he joutuivat siellä olemaan, niin tässä 8. luvun jakeessa
2 sanotaan, että muistan nyt niitä vaiheita, nuo 40 vuotta, niin mitä Jumala teki, kuinka hän näinä 40 vuotenaan nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua sekä tullakseen tuntemaan, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjä vai ei? Eli Jumala halusi tietää, mitä siellä oikeasti hänen sydämessään on. No, Jumala on kaikki valtaista, totta kai hän muutenkin tietää, mutta Jumala vaan haluaa antaa meille ihmisille myöskin sen mahdollisuuden niin, että me voimme käytännössä osoittaa, että miten me rakastamme häntä, mitä meidän sydämessämme siellä on. Eli sulla on kyllä sun persoonallisuuden nämä eri ominaisuudet, sulla on tahto, mieli ja tunteet, mutta se ei ole sun todellinen minäsi, vaan se on sun sydämesi. Ja nyt kun sä oot uudesti syntynyt, ehkä tai täällä huoneessa jokainen on uudesti syntynyt, jos siellä TV:n ääressäkin kaikki te olette uudesti syntyneitä, okei, niin nyt uskoon tullessa sä sait silloin uuden sydämen. Ja se oli täysin puhdas sydän, koska Jumala loi uuden sydämen sinulle. Se vanha, mitä oli siellä, kaikkia roskaa ja kaikkia törkyä täynnä, niin sen Jumala otti pois. Tuli semmoinen sydänleikkaus. Täydellinen sydänoperaatio, sait uuden sydämen. Ja silloin sä sait myöskin kokonaan uuden identiteetin. Että se, mikä oli entistä elämää, niin sun identiteetti ei enää ollut siinä, mitä on ollut ennen. Oli siellä sitten vaikka murhia tai raiskauksia tai haureutta tai ahneutta tai juopottelua tai sitten vaan semmoista siivosyntisen elämää, niin sitä ei enää ole, koska vanha on otettu pois. Se vanha sydän on vaihdettu uuteen sydämeen. Ja nyt minkälainen on tämä uusi sydän? Kun sä olet Kristuksessa, niin sä olet uusi luomus. Ja silloin sä olet osallinen kokonaan uudesta jumalallisesta luonnosta. Toinen Pietarin kirja 1:4 sanoo näin. Sä olet saanut tällaisen uuden luonnon kokonaan, että sä voit olla yhteydessä Jumalaan ja Jumalan luonto voi tulla sinun osaksesi. Sä oot saanut siis tällaisen pojan sydämen. Sä voit olla yhteydessä Jumalan kanssa. Voit olla tämän sydämen kautta niin yhteydessä isään ja myöskin sitten voit rakastaa Jumalaa ja rakastaa lähimmäistä ja olla kuulijainen isälle. Ja nyt minkälainen on sitten tämä sydän? Se on uusi sydän ja se voi tahriintua siinä matkan varrella, niin siksi ensinnäkin on ihan äärimmäisen tärkeää se, että me huolehdimme siitä, että meidän sydämemme on puhdas. Että se on puhdas sydän. Ja siksi Raamattu on antanut meille oikein hyvät välineet siihen, että me voimme jatkuvasti pitää sydämemme puhtaana Jeesuksen veren kautta. 1. Johanneksen kirje 1:7 sanoo, että jos me valossa, valkeudessa vaellamme, eli se on edellytys, että me haluamme olla valossa ja jos tulee jotain, niin me heti tunnustamme sen ja hylkäämme sen, että me vaellamme valossa. Ja silloin kun me vaellamme valossa, niin Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veri puhdistaa jatkuvasti kaikesta synnistä. Silloin sulla voi olla puhdas sydän. Sä et hyväksy mitään syntiä, sillä syntihän on juuri se, joka erottaa ihmisen Jumalasta. Sä saatat muistaa Daavidin, joka oli Jumalan mies, Jumalan palvelija, joka oli langennut syntiin. Ja kun hän huomasi, mitä hän oli tehnyt, niin hän rukoili syvässä katumuksessa ja vilpittömästi rukoili anteeksi antoa. Ja rukoili siinä yhteydessä myöskin sitä, että Jumala, luo minuun puhdas sydän. Anna minulle uusi, vahva henki. Ja Jumala kuulee tällaisen rukouksen, kun se nousee sieltä sydämestä. Jumala kuulee sen ja puhdistaa meidän sydämemme. Ja me voimme jatkuvasti vaeltaa, elää puhtaalla sydämellä. Ja nyt Jeesus sanoo vuorisaarnansa alkuvaiheessa siinä, kun hän julistaa autuaksi erilaisia tilanteita ja ihmisiä, niin hän sanoo muun muassa näin, että autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä
Jumalan. Okei. No okei. Minäkin muistan, mä oon aikanaan tätä lukenut vaikka kuinka monta kertaa ja oon aina ajatellut, että okei, mä pääsen taivaaseen, mä saan nähdä siellä Jumalan. Siellä mä saan nähdä taivaan isän, kun mulla on puhdas sydän. Mutta se ei ole koko totuus, koska koko totuus on se, että totta kai siellä taivaassa me saamme nähdä Jumalan. Saamme nähdä hänet kasvoista kasvoihin siellä. Me saamme elää ikuisesti siinä autuaalisessa tilassa Jumalan taivaassa, kun meillä on puhdas sydän ja me olemme valtaneet tämän elämän Jumalan yhteydessä. Mutta Jumala on tarkoittanut, että tässä elämässä jo meillä on puhdas sydän, että tässä elämässä me saamme nähdä jo Jumalan. Halleluja! Ei Jumala halua olla kaukana meistä. Hän haluaa olla lähellä meitä. Ei hän halua kääntää meille selkäänsä, että me vaan vilahdus hänen selkäpuolestaan näkisimme. Vaan kun sinulla on puhdas sydän, niin sinä saat nähdä Jumalan. Hän lähestyy sinua, kun sinä lähestyt häntä. Kun sinä rukoilet häntä, niin hän tulee ja hän vastaa sinun rukouksiisi. Kun sinä luet hänen sanaansa, hän antaa sulle uutta ilmestystä sanassaan. Sinä saat nähdä hänen kasvonsa. Ja kun sinä et etsi ensisijaisesti jotakin vaan mitä hän antaa, vaan etsit häntä, niin sinä saat nähdä hänen kasvonsa tässä elämässä, tämän maan päällä. Täällä me tarvitsemme sitä jo. Ja sitten kerran taivaassa. Halleluja. Puhdas sydän. Mutta se ei ole ainoa, minkä laatuinen meidän sydämemme tulee olla ja minkälainen se nimenomaan voi olla. Kun me saamme sen uuden sydämen, niin sitten sanotaan siitä uudesta sydämestä, että minkälainen se myöskin sitten on, että se on ehyt sydän. Aina nimittäin ei ole kysymys synnistä, joka erottaa meitä Jumalasta, mutta ehyt sydän. Se on sellainen sydän, joka ei ole jakautunut moniin erilaisiin intresseihin, kiinnostuksen kohteisiin, mihin se haluaa itseänsä vetää. Mitään, meidän elämässämme on sellainen tilanne, että meitä vedetään vähän moneen suuntaan. Meillä on kaikenlaisia haasteita, eikä ne ole synnillisiä haasteita meidän elämässämme. Ne on tässä elämässä olevia monenlaisia asioita. Jollakin on työ, niin paineinen työ, että kerta kaikkiaan tuntuu niin kuin kaikki revitään irti vaan ja sydän joutuu väkisinkin vaan sitten jakautumaan sinne. Ja joidenkin kohdalla on perhehaasteet sellaisia, että sinne vaan pitää niin kuin satsata ja satsata. Totta kai täytyy satsata, mutta jos se on kaikki eikä ole mitään muuta, Niin jotenkin se jakautuu sitten tämä sydän. Tai sitten on niitä harrastuksia. Meillähän on, tiedämme, että harrastukset on tämän päivän sana, että täytyy harrastaa kaikenlaisia. On fitnessiä ja on maalausjuttuja ja on vaikka minkälaisia. Ne on ihan hyviä asioita, mutta jos meitä vedetään joka suuntaan ja meidän täytyy jokaiseen harrastukseen lähteä mukaan, niin meidän sydämemme joutuu jakautumaan. Sitten on nämä sosiaaliset suhteet. Voi että, kun meitä vedetään moneen suuntaan, kun pitäisi olla siellä ja tämän äitin synttäreillä ja näissä häissä ja näissä hautajaisissa ja näissä ja näissä ja näissä. Ja totta kai ne on tärkeitä ihmissuhteet meille, mutta jos ne on niitä, jotka niin kuin alkaa viemään meidän sydämestä sen valtavan osan, ettei siitä enää sitten muuhun paljon riitäkään, niin jotakin on sellaista, että meidän sydän ei ole ehyt sydän. Se on jakautunut moneen suuntaan ja tarvitaan semmoista koko sydämistä Jumalan etsimistä ja Jumalalle antautumista. Ja nyt vanhassa testamentissa on hyviä esimerkkejä joistakin kuninkaista, Juudan kuninkaista, joista sanottiin, että he koko sydämisesti palvelivat Jumalaa ja etsivät. Esimerkiksi Juudan kuningas nimeltä Aasa. Hän teki liiton Jumalan kanssa. Mä en ota näitä raamatun kohtia nyt esille. Ne on siellä toinen aikakirja, luvusta 15 eteenpäin. Hän teki koko sydämestään liiton Jumalan kanssa. Ja hän palveli Herraa ehyellä sydämellä. Näin siellä kerrotaan. Ja sitten sanotaan lopuksi vielä, että Herran silmät oikein tarkkailee. Ympäri maata tarkkailee Herran silmät, että jos missä löytyisi joku, joka on koko sydämisesti hänelle antautunut, niin hän voimallisesti auttaisi häntä. Eli
Jumala etsii tällaista ehyttä koko sydämistä antautumista hänelle. Ja siihen liittyy myöskin sitten, että sydän on vakaa. No se liittyy hyvin läheisesti tähän ehyen sydämeen ja kokonaisvaltaiseen, koko sydämisyyteen. Nyt kun Raamattu kuvaa pojan sydäntä, niin se kuvaa sitä tällaisena vakaana sydämenä, joka nyt sanotaan Israelin kansasta psalmissa 78, mä en ota sitäkään tässä nyt esille, mutta jos teitä jotakuta kiinnostaa, niin lukekaa se. Niin siellä kuvataan, että Israelin kansalla sen sydän ei ollut vakaa, eikä pysynyt uskollisesti liitossa. Ja he murehduttivat Jumalan mielen ja sitten siellä sanotaan, että he kiusasivat mitä sanaa siellä nyt käytettiin, mutta jotkut kääntäjät sanoo, että se ei ole ihan oikein, vaan pitäisi kääntää se, että he rajoittivat Jumalaa. Eli Jumala kyllä haluaa tehdä mahtavia asioita. Jumala haluaa väkevästi ilmestyä ja helposti, jos meidän sydämemme ei ole jollain tavalla oikein kokonaisesti vakaalla tavalla hänelle antautunut, niin me rajoitamme Jumalaa. Mutta Daavidista sanotaan sen saman psalmin viimeisessä jakeessa, niin sanotaan sillä tavalla, että Daavid kaitsi, ihan ikään kuin pantiin niin kuin vastakohtana. Ensin kuvattiin koko pitkä psalmi, kuvattiin tätä tämmöistä epävakaata sydäntä, kuinka ei pysytty vakaasti Jumalan yhteen. Sitten viimeinen jaa yhtäkkiä vaan sanoi, että mutta Daavid, hän paimesi Herraa vilpittömin sydämin koko sydämisesti. Ajattele, Daavidista sanottiin näin, vaikka hän oli langennut. Niin silti, kun hän oli tehnyt täyden parannuksen, niin sitä ei enää ollut Jumala edessä. Se oli pois pyyhitty. Hän vilpittömin sydämin, vakain sydämin saattoi palvella Jumalaa. Halleluja. No, tähän liittyy sitten sellainen kuin integriteettikäsite tähän vilpittömään sydämeen. Mutta en mene nyt oikeastaan siihen enempää. Sen verran vaan vihjaan, että kaikissa meidän suhteissa, missä me palvellaan ihmisiä ja ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin tällainen integriteetti, eli rehellisyys, avoimuus, vilpittömyys, mitä sanoja nyt siitä voitaisiin suomen kielellä kuvata sitä, että mä en ole yhtä toisten edessä ja sitten ihan toista taas toisten edessä, vaan että sitä, mitä mä olen näiden ihmisten kanssa, niin sitä mä olen myöskin näille ihmisille. Eli semmoinen niin kuin, mikä sana se integriteetti nyt olisi? Auttakaa mua, mikä olisi paras sana sille? Läpinäkyvyys, joo, yksi ainakin, se kuvaa hyvin sitä, joo. Mikä? Suoraselkäisyys, no niin, siinä on hyvä sana. Läpinäkyvyys, suoraselkäisyys ja niin poispäin. Okei, ei jumituta siihen. Vaan nyt, jos meidän sydämessämme on jotakin sellaista, joka aiheuttaa sitä, että siellä ei ole tätä ehyttä, vakaata sydäntä, niin silloin sydän tarvitsee parantumista. Okei, siellä voi olla myöskin sellaisia haavoittavia asioita, joita on tapahtunut ja se aiheuttanut sitten pelkoa ja häpeää, ehkä katkeruutta, kaikenlaisia tällaisia niin sanottuja tunnelukkoja, jotka ovat menneet sinne alitajuntaan ja vaikuttavat siellä niin, että sydän ei koskaan tunnu pääsevän siihen eheyteen ja koko sydämiseen antautumiseen. Ja mun täytyy sanoa, että mä muistan oman elämäni kohdalta sellaisen vaiheen, jolloin mä oon ollut pitkän aikaa uskossa, että mä voisin kertoa koko elämäni tarinaa ja menisi koko saarna siihen, mutta mä koitan keskittyä nyt vaan yhteen muutosvaiheeseen, joka oli hyvin ratkaiseva mun elämässäni. Mä oon tullut jo vuonna 60 uskoon, eli laskekaa itse siitä, kuinka kauan aikaa mä oon ollut uskossa, mutta en mene siihen vaiheeseen, vaan menen siihen vaiheeseen, kun Jumala oli jo kutsunut, mä olin pastorin tehtävässä ja palveluksessa, ja sitten tuli vuonna 1995 sellainen vahva hengen vuodatus. Jumala alkoi vuodattaa ihan uudella, tuoreella tavalla henkeänsä ja alkoi sellaisia vahvoja Jumalan hengen ilmentymiä tapahtua ja jotakin tapahtua ihmisten sisäisessä maailmassa, joka sitten fyysisinä reaktioinakin tuli siellä esille. Ja
Sitten ihan piti mennä sinne alkulähteelle, että mistä tämä oli kaikki lähtenyt. Ja vaimoni kanssa me menimme sinne ja siellä saimme viettää semmoisen viikon oikein erityisessä Jumalan läsnäolon hoidossa. Ja siinä oli sitä lattiahoitoa sitten aika lailla reippaasti. Nimittäin joka kokouksessa, kun Jumalan voima väkevästi ilmestyi siellä, niin ei muuta kuin kanttu vei ja lattialle. Ja en ymmärrä, että minkä tähden se piti olla näin jälkeenpäin. Silloin en ymmärtänyt, mutta nyt näin jälkeenpäin kun mietin, niin Jumala halusi tehdä jotakin sellaista. Koska minä itse menin siinä mielessä sinne, että mä tarvin lisää voitelua. Mä tarvin lisää sitä, että Jumalan voima saa ilmestyä mun kautta. Niin mä haluan palvella, että ihmiset vois vapautua ja elää. Enkä mä tajunnut ollenkaan, että mä oon itse lukossa. Itse mun tunnelukkoja on siellä sillä tavalla niin, että se rajoittaa sitä, mitä Jumala haluaisi tehdä minunkin kauttani. Ja mä en ollenkaan ymmärtänyt, että mulla oli tällainen tilanne mun elämässäni. Onneksi mulla oli hyvä vaimo, joka sitten rohkaisi mua menemään sinne ja hän on aina semmoinen, että uskaltaa rohkeammin mennä eteenpäin ja minä tuun sitten vähän perässä siellä, ainakin nyt tässä asiassa. Mutta kun sitten siellä sain olla Jumalan hengen vahvassa läsnäolossa, niin Jumala alkoi käsitellä mun sisäistä elämääni, niin niitä tunnelukkoja, mitä asioita oli siellä alitajunnossa. Mä edes itse niin kuin tietoisesti tiennyt, mutta jälkeenpäin mä oon ymmärtänyt, että juuri sitä Jumala halusi siellä käsitellä niin, että hän saa vapauttaa, että hän saa parantaa, että hän saa tuoda semmoista uutta, joka voi sitten myöskin välittyä eteenpäin. Ja minä nauroin siellä ja minä itkin siellä ja minä huusin siellä ja välillä olin ihan hiljaa Jumalan läsnäolossa, koska Jumala teki parantavaa työtä ja koko viikko oli sitä, että aamusta iltaan, kun siellä oli kaksi kokousta, oli yksi aamulla ja yksi illalla, no niin pitkiä kokouksia, että ei siinä paljon kerennyt kuin just vähän syödä välillä ja sitten alkoi jo seuraava kokous. Ja Jumala teki parantavaa työtä ja mä uskon, että Jumala haluaa tehdä parantavaa työtä jokaisen meidän kohdallamme, jotta me voisimme olla sitten niin kuin Jeesus tässä maailmassa. Hän haluaa antaa meille sen sydämen muutoksen, vapauttaa ja parantaa, koska ei me voida itse väkisin sitä tehdä, ei me voida saada sitä itse aikaan. Vaikka se olisi niin mukavaa, kun se voisi itse tehdä tuosta vaan sormea napsauttamalla. Minä päätän, että nyt minä olen muuttunut. Okei, nyt se oli toinen puoli saarnasta. Ja sitten tulee toinen puoli. Tämä, eli kun mulla on, jos meillä on tämä pojan sydän, niin sitten mitä se merkitsee, että meillä on myöskin pojan valtuudet? Wow. Kun Jeesus antoi opetuslapsilleen tehtävän julistaa evankeliumia kaikille luoduille, niin siihen liittyi se lupaus, että sen myötä seuraavat yliluonnolliset ihmeet, tunnusteot ja merkit seuraavat niitä, jotka uskovat, jotka siis toimivat sen uskon mukaan Jeesuksen edustajana tässä maailmassa. Heille luvattiin se, että Jeesuksen nimessä valtuudet ovat heillä parantaa sairaita, katkaista synnin kahleita, vapauttaa ihmisiä pelon ja masennuksen kaikenlaisista painostuksista. Eli yhdellä sanalla sanottuna ajaa pimeys ulos, vapauttaa ihminen. Tämä hengellinen arvovalta, se on seurausta siitä, että me elämme läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa. Niinhan siellä, kun ne opetuslapset ensi kertaa lähetettiin, ihan semmoiselle koematkalle lähetettiin, niin Markus 3 ja 14 sanoo, että Jeesus kutsui heidät olemaan kanssaan. Eli se oli se ensimmäinen asia, olemaan kanssaan. Ja sitten lähetti heidät saarnaamaan. Ja niinhän sitten, kun lähtivät, niin he toimivat sen ohjeistuksen mukaan, jonka Jeesus antoi, he paransi sairaita, voiteli öljyllä ja ajoi ulos riivaan ja niin poispäin. Ja nyt kun Luukas kertoo tästä samasta asiasta, niin hän käyttää siellä selkeästi kahta eri sanaa, kreikankielistä sanaa, jotka on suomen kielelle käännetty valta ja voima.
Ja näiden käsitteiden välillä on selkeä ero. Tämä sana valta on eksuusia, eli kreikan kielinen sana eksuusia. Ja se on käännetty sanalla valta. Se tarkoittaa valtaa, arvovaltaa, oikeutta. Ja sitten on toinen sana, ja se on dynaamis. Ja se on käännetty sanalla voima, kyky, voimateot, tai sanottaisiko räjähtävä voima. On. Koska siinä, siitähän tuo dynamiitti tulee, dynaamis, siitä tulee dynamiitti, sana räjähtävä voima. Ja nyt jos ajattelet esimerkiksi poliisia, jolla on tietynlainen auktoriteetti, hänellä on sen asemansa perusteella, mitä virkatehtävää hän on suorittamassa, niin hänellä on auktoriteetti. Kun hänellä on virkapuku päällä ja vielä se virkamerkki siinä näkyvissä, niin kun hän menee pysäyttämään jotakin rekka-autoa, niin vaikka ei hänellä olisi voimaa sen pysäyttämiseen, mutta hänellä on se auktoriteetti, kun hän nostaa kätensä ja vähän heiluttaa patukkaansa siinä ja puhaltaa villiin, jos se kuuluu yleensä, niin se rekka pysähtyy, koska on auktoriteetti. Siinä on koko virkavalta, Suomen valtion valtuutus tälle poliisille taustalla siellä. Ei tällä poliisilla itsellään ole sitä fyysistä voimaa pysäyttää isoa rekka-autoa, mutta hänellä on se auktoriteetti, kenen nimissä koko Suomen valtion virkavalta on hänen takanaan. Tai jos ajatellaan sitten sitä, että on joku pidätystilanne, jossa jotain rosvoa poliisi pidättää, niin hänellä on se auktoriteetti, että hän voi toimia. Ja siinä on hänellä myöskin sitten vähän enempi semmoisia voimavälineitä. Hän ei pelkästään sen, välttämättä sen roisto ei usko sitä virkavaltaa, sitä auktoriteettia, mikä virkavallan taholta hänellä on. Niin täytyy olla niitä voimavälineitä siinä mukana. Siinä voi olla semmoinen sähköpatukka tai jopa voi olla ase sitten käytettävissä. Eli on niitä voimia, voima myöskin, se räjähtävä voima siellä. Ja nyt kun meidät on kutsuttu valtuuksiin lähteä palvelemaan, niin meille on annettu valtuudet, mutta meille on annettu myöskin voima. Pyhän Hengen voima on annettu meille, että me saamme rohkeasti toimia uskon kautta, kun meille on tämä annettu. Millaiset olivat ne Jeesuksen valtuudet, kun Jeesus toimi täällä maan päällä? Mä käyn nopeasti läpi nämä, mitä Markuksen evankeliumi kertoo näistä. Jos sä haluat katsoa Markuksen evankeliumista, niin sieltä löytyy ihan sen luvun alusta eteenpäin, niin kuvataan, minkälaiset oli Jeesuksen valtuudet. Jeesuksen toiminta poikkesi täysin silloisista kirjanoppineista, uskonnollisista johtajista, heidän tavoistaan. Hänellä oli valta opettaa. Ensimmäinen luku jakeet 21 ja 22. Hänellä oli valta opettaa, eikä se ollut sellaista opillista teoriaa ja sen selittämistä, vaan jotain aivan uutta. Jumalalliset totuudet, jotka aina olivat olleet kyllä olemassa, niin yhtäkkiä ne alkoivat elää. Ne tulivat kohti, ne pakottivat jopa niin, että ne joutuvat ottaa kantaa joko puolesta tai vastaan. He eivät voineet olla enää neutraaleja. Aina siellä, missä Jumalan sanaa julistetaan, niin siellä tulee jakoa. Joko otetaan se sana vastaan tai sitten noustaan sitä vastaan ja se tekee, saa aikaan siis joko tai. Eihän siitä olisi mitään hyötyä, että jos sulla olisi iso kasa puita, jonkunlainen halkopino siellä, sikin sokin, sä oot halkonut näitä puita ja iso kasa siinä, niin että sä sitten sen siirtäisit niitä halkoklapia toisensa jälkeen ja laittaisit hienoon nättiin pinoon. Ja sitten voisit itse ihailla, että tulipa hieno pino tästä. Ja toiset voivat, ja onpas laitettu hieno halkopino. Kyllä tämä nyt on oikein hyvä halkopino. Mutta ajattelepa, olisiko siitä mitään sen enempää hyötyä kuin siitä halkokasasta, kuin siitä halkopinostakaan, jollei olisi tulta, Pyhän Hengen tulta, joka sytyttää palamaan ja saa aikaan sen valon ja lämmön, mitä ihminen matkailija tarvitsee. Ei se riitä, että me vaan siirrämme halkoja pinosta toiseen, että me Raamatun lauseita siirrämme ja järjestelemme niitä, niin kuin aikanaan minäkin tein, että yritin laittaa laatikkoon Pyhää Henkeä, että tehdäänpä tämmöinen laatikko ja siirretään näitä Raamatun jakeita tukemaan tätä näkemystä ja eihän siitä mitään tullut loppujen lopuksi.
Me tarvitsemme tulta. Amen. Amen. Tulta. Pyhän Hengen tulta. Joo, ei niin, että palokunta tulee tänne. Ei me palokuntaa täällä tarvita. Mutta jos ne haluaa tulla tänne, niin tulkoot, jotta saavat kuulla evankeliumin ja voivat muuttua. Sinäkin, joka olet siellä TV7 äärellä, jos sinulta puuttuu Jumalan tuli, niin ota vastaan Jumalan tuli nyt. Se tulee sinun yllesi. Se kuuluu sinulle, että sinä voit olla Jeesuksen todistaja. Et vain latele Raamatun jakeita ja pane pinoon niitä toiseensa, vaan olet täynnä Jumalan tulta. Jumalan räjähtävää voimaa, joka parantaa sairaat, vapauttaa vangitut, tuo elämän ja uuden sydämen ihmisille. Amen. Jeesuksen nimessä. Ja sinä, joka et vielä tunne Jeesusta, et ole vielä edes saanut uutta sydäntä, niin kuule, tämä hetki on sinun hetkesi. Pyhä Henki haluaa sanoa sinulle, että sinun sydämesi tulee muuttumaan, kun sinä annat sen Jeesukselle. Hän ottaa sen kovan, saastuneen, rikkirevityn, sen sydämen. Hän ottaa pois ja antaa tilalle uuden, puhtaan sydämen. Ja sinun kaikki syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja sinun siteesi katkaistaan entiseen. Saat aloittaa kokonaan uuden elämän. Sano vain Jeesukselle. Jeesus, tule minun sydämeeni. Ota minun sydämeni. Muuta minun elämäni. Se tapahtuu. Niin sanoo Jumalan sana. Kun sä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, tähän on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut ja tulet Jeesuksen omaksi. Tapahtuu sydänleikkaus. Tapahtuu täydellinen sydämen muutos. Aikanaan, kun olin entisen Neuvostoliiton aikana uskovien luona vierailemassa, niin siellä oli sitten herätyskokousta ja siellä kutsuttiin esille niitä, jotka haluavat, että he saavat uuden sydämen. Ja sitten minäkin olin siellä rukoilemassa heidän puolestaan, niin yksi oli sitten tällainen, joka oli tullut esille sinne polvistuneena siellä ja tuli hänen luokseen ja kyselin, että hän oli hädissään siinä ja oli ihan itku kurkussa siinä, että mä sain selville sitten, että mikä hätä hänellä oli. Niin hänellä oli se hätä, että hän ei oikein tiedä, että otetaanko se sydän tuolta takaa selkäpuolelta vai otetaanko se tästä rinnan puolelta se sydän pois ja vaihdetaan se uusi sydän sinne. Hän otti sen niin kirjaimellisesti ja ymmärtänyt, että siinä oli kysymys sisäisestä muutoksesta. Mutta onneksi se sitten selvisi ja hän rauhoittui, ettei ollut fyysisestä sydänoperaatiosta kysymys, vaan siitä, että Jeesus tulee sun sydämeen ja muuttaa sen, antaa uuden sydämen. Halleluja! Hänellä on valta opettaa, hänellä on valta ajaa ulos riivaajia. Ja tuo samainen Markuksen evankeliumin ensimmäinen luku, siellä kuvataankin tilanne, jolloin sieltä tuli sinne synagogaan, jossa Jeesus oli opettamassa, tuli joku saastaisen hengen vallassa oleva. Ja kun hän tulee sinne, niin tiedätkö, siellä missä on Jumalan läsnäolo, niin siellä demonit aina paljastuu. Ei ne kestä sitä. Ne paljastuu siellä ja tämäkin alkaa vaan siellä kesken kaiken yhtäkkiä huutamaan, että mitä sinä tänne tulet? Tulitko tuhoamaan meitä? Minä tiedän, kuka sinä olet, sinä Jumalan pyhä. Se paljasti itsensä demoni siellä. Mutta Jeesuksella oli auktoriteetti ja niinpä, kun demonit paljastui, niin tämän auktoriteetin, mikä Jeesuksella oli, sen kautta Jeesus nuhteli tuota saastaista henkeä ja käski sen olemaan hiljaa. Ja tuo sana on mielenkiintoinen. Tässä joskus tulee tämmöisiä hauskoja ilmaisuja, kun yrittää tutkia. En minä osaa alkukieltä, mutta on näitä apuvälineitä. Siellä jakeessa 25, kun Jeesus nuhteli sitä saastaista henkeä ja sanoi vaikene ja sitten lähde ulos hänestä. Niin tuo sana vaikene, se on mielenkiintoinen sen sanan merkitys. Nimittäin se tarkoittaa sitä, että sulla on niinku semmoinen koira, joka on oikein paha sisuinen ja kauheasti irvistää ja on hyökkäämässä sun kimppuun ja hampaat oikein sieltä, että se kohta se tulee. Niin tuo sana vaikene tarkoittaa sitä, että tuolle koiralle laitetaan kuonokoppa. Se ei enää pysty puremaan.
Ei edes pysty haukkumaan. Sille pannaan kuonokoppa. Ja niin on myöskin näiden demonisten henkivaltojen. Jeesuksella on auktoriteetti. Halleluja. Vihollinen on täysin avuton ja voimaton sen edessä. Jeesuksella on valta ja mies vapautui sitten välittömästi tuosta hengenvallasta. Ja näitä kertomuksia evankeliumit täynnä, kuinka paljon tämmöisiä asioita siellä tapahtui. Hänellä on valta parantaa. Samassa luvussa kuvataan sitä. Pietarin anoppi saa kuume kyytiä häneltä. Kaikenlaisista sairauksista parannettiin. Nyt en mene tähän puoleen sen enempää. Ehkäpä Jumala demonstroi sitä käytännössä täällä sitten enempi, että kaikenlaisia sairauksia paranee tänä iltana, koska tänään on Jeesus meidän keskellämme täällä. Hän on elävä Jumala. Halleluja! Ja hänellä on valta myöskin antaa syntejä anteeksi. Hän on Herra ja täällä maan päällä nimenomaan syntien anteeksi antamissa tarvitaan keistä. Taivaassa enää sitten tarvitaan. Joo, siitä oli kiistaa juutalaisten kanssa mutta Jeesus osoitti, että hänellä on se auktoriteetti. Ja vielä, Jeesuksella oli myöskin muuten valta murtaa perinteitä. Tämä onkin kova paikka. Joo. Se oli, juutalaisilla oli se sapatti, joka oli semmoinen perinne, jota he olivat vuosituhansia olivat seuranneet ja hyvin tarkkaan olivat pikkutarkkoja siitä, että sitä pitää kirjaimisesti noudattaa. Ja alkuunhan Jumala oli tarkoittanut sapatin heille levoksi ja siunaukseksi, mutta siitä oli sitten tullut tällainen orjuuttava sile ja kahle. Ja nyt Jeesus osoitti, että hän on Herra, sapatinkin Herra, ja hän voi, ja voi murtaa näitä tradition kahleita. Ja se on muuten semmoinen vihollisen ovella juoni, kun jos ei se onnistu siinä, että se saisi meitä lankeamaan syntiin, niin sitten se keksii sen, että hei, onpa hänellä tällainenkin tehokas keino, että annetaan sitten niiden jatkaa sitä hommaansa. Jatkaa vaan toistamiseen sitä, että siitä tulee semmoinen hyvä perinne, että näin on aina ennenkin tehty ja nyt tehdään näin edelleenkin, että ei mitään saa kannata muuttaa, että jatketaan vaan tällä tavalla ja siitä tulee sellainen kahle. Jumala ei voikaan enää antaa mitään uutta. Sen tähden Jeesuksella oli valta murtaa perinteitä ja Jumala haluaa tehdä sitä meidänkin keskellämme tänä päivänä niin, että me voimme saada sitä uutta viiniä. Ei tarvitse enää hirveästi muistella sitä 20 vuotta sitten ollutta uutta viiniä, jota saatiin juoda, vaan hänellä on uutta tuoretta viiniä tänä päivänä annettavana meille. Viinileili, ei sen tarvitse jäädä siihen vanhaan kuivettuneeseen tilanteeseen, että kun tulee uutta viiniä, niin heti se rikkoutuu ja tulee heti niitä vastakkainasetteluja, vaan viinileili voi olla ihan uusi viinileili tai se voi olla uudistunut viinileili, joka pystyy ottamaan vastaan sen tuoreen viinin, jota juotetaan. Kerran Atro kertoi siitä jostakin näystä, jossa oli semmoinen iso viinimalja, jota kaadettiin sieltä oikein. Kaadettiin! Halleluja. Ja kun hän antaa, niin hän ei anna vaan tipoittain. Pikku tippa nyt annetaan tälle pojalle, joka tässä nyt niin kaipaa sitä. Tai tälle sisarelle, joka on niin vähän murheellisen näköinen. Annetaan pieni tippa hänelle, että voisi tämän päivän nyt kestää eteenpäin. Ei riitä, hän ei anna mitalla, vaan hän antaa täysi malja. Ja niin, että se malja menee ylitse, se vuotaa ylitse. Ja silloin siitä riittää jaettavaksi, annettavaksi eteenpäin. Ylistetty olkoon Herran nimi. Halleluja. Meille on tarkoitettu myöskin nämä samat valtuudet, mitkä oli Jeesuksella. Ajattele, koska sellaisia kuin hän oli, niin mekin olemme tässä maailmassa. Meillä on samat valtuudet tarkoitettu. Paholainen on voitettu. Onko joku sitä mieltä, että paholainen vielä ei ole voitettu? Kyllä se on voitettu. Okei, sen häntä vielä heiluu, vaikka pää on murskattu. Mutta se on voitettu. Jeesus ristillä sai riemuvoiton siitä, riisui aseesta, sai oikein täyden voiton. Ja hän lähetti omansa
tämän voiton sanoman kanssa vapauttamaan. Ja sen tähden meille kuuluu nämä Jeesuksen valtuudet, kun meillä on sydän kohdallaan. Meille kuuluu nämä Jeesuksen valtuudet niin, että kun sinä olet Kristuksessa, sulla on, sä tiedät sen sun asemasi ja Kristus on sinussa. Ja sulla on tämä pojan sydän, niin silloin sulla on myöskin pojan valtuudet. Ja silloin sä voit tehdä niitä samoja tekoja, mitä Jeesuskin teki. Niinhän Jeesus sanoo Johannes 14 ja 12, että joka uskoo minuun, niin myös hän on tekevä niitä samoja tekoja, mitä minäkin olen tehnyt. Ja suurempiakin sanotaan vielä. Elikkä sinulle kuuluu myöskin nämä valtuudet. Joo. Ja silloin sä voit olla niin kuin Jeesus oli tässä maailmassa. Halleluja. Kun sä toimit tällä tavalla, niin itse asiassa et sinä olekaan enää siinä kauheasti touhuamassa ja tekemässä asioita. Sä oot vähän niin kuin vaan sivusta katsomassa, että jaa, ai pyhä heki tekee tämmöisiä asioita. No niin, hyvä, pannaanpas kädet ton sairaan päälle, että se tulee terveeksi. Joo, koska pyhä henki on jo suunnitellut sen, että nyt on tämän ihmisen aika. Joo, siinä vaan sivussa katsellaan, mitä pyhä henki tekee. Halleluja. Kiitos Jeesus. Nyt jos sä haluat tämmöisen pojan sydämen vastaanottaa ja pojan valtuuksilla toimia, niin sä voit nousta ylös nyt siellä paikallasi ja mä haluan siunata ja rukoilla sun puolesta. Tai jos sä oot siellä TVn äärellä ja sun sydämessä on tullut myöskin tämä sama jano, että sä haluat saada tämän pojan sydämen, sä haluat saada nämä valtuudet, että sun elämän palvelutyössä nämä valtuudet alkaa toimia. Nouse sinäkin siellä. Älä jää istumaan sinne sohvalle, vaan nouse siellä. Nouse siellä ja ole mukana tässä ja sä saat vastaanottaa. Saat vastaanottaa sen pojan sydämen. Saat kokea sen Jumalan rakkauden ja sen kaiken, mitä siihen sisältyy. Ja sä saat ne valtuudet, mitä sulle on varattuna. Halleluja. Shamada koromadikitelemada. Mä en voi kutsua teitä esille, koska teitä on nyt niin paljon, että tämä etuosa täyttyisi kokonaan. Mutta siellä, missä sä seisot, niin sä seisot Jumalan edessä. Sä oot Jumalan edessä ja Jumalan henki liikkuu täällä ja hän näkee sun sydämen. Ja nyt mä profetoin sulle, että sä saat vastaanottaa nyt uuden sydämen. Uuden sydämen. Pojan sydämen, joka rakastaa yli kaiken, rakastaa isää ja rakastaa myöskin ihmisiä ympärillään, niin kuin Jeesus rakasti. Mä profetoin sen sulle. Sä saat nyt sen. Joo, sä otat vaan vastaan sen. Otat sen vaan vastaan. Ota vastaan Jeesuksen nimessä. Taivas on avattu, taivas on avattu. Ja sulla on valtuudet. Ja pyhän hengen voitelu, se pyhän hengen räjähtävä voima myöskin sitten käydä kohtaamaan näitä pimeyden voimia. Laske kätesi oikein sun, vaikka sun rintasi päälle tai pään päälle, mihinkä kohtaan nyt, ei silloin väliä, koska ei se ole fyysinen paikka meissä se meidän sydämemme. Mutta ehkä se on tuohon rinnan päälle hyvä laittaa, kun siellä on meidän tämä fyysinen sydän, niin siellä on myöskin sitten noin kuvannollisesti, niin siellä on tuo Jumalan isän antama pojan sydän tapahtuu nyt sydänoperaatio. Oot taivaallisen kirurgin käsissä tässä hetkessä. Annetaanko pieni nukutus ensin? Annetaan taivaallinen nukutus. Ota vähän pyhää henkeä nyt ensin vaan vastaan. Ota vastaan vaan ensin ihan pyhää henkeä vaan. Levollisesti käy siihen taivaalliseen uneen ja anna vaan pyhän hengen täyttää sua ja anna sen taivaallisen nukutuslääkkeen tulla nyt ja sä saat oikein niin kuin antautua vaan hänen käsiinsä. Halleluja, halleluja. Kiitos pyhä henki, mitä sä teet juuri nyt.
Kormati kedili pidi tekaravo tuote kedipidi kedi shanto avrovo dolo vodudi pidi kedi shabarra kadala vodudi pidi kedi shanto provo dolo vodudi pidi kedi shabarra bodi alla la bravo dolo vodudi pidi kedi shanto avroria deli pidi shanto corvoria deli pidi kedi shanto avrovoria deli pidi shanto jo siellä se saat olla vaan ja vastaan ottaa tätä pyhän hengen ilmapiiriä, hänen isän rakkauttaan, hänen pyhyytensä läsnäoloa ja hänen voimansa kirkkauden laskeutumista sun yllesi, kun hän tekee sitä operaatiota, että se vanha sydän sieltä, olkoon se sitten minkälaisessa tilassa tahansa, olkoon se vähän jämähtänyt ja kovettunut jollakin alueella, niin nyt pyhä henki tulee ja leikkaa sen sieltä pois. Joo. Ja hän antaa tilalle uuden sydämen, joka on pojan sydän, on isän sydämeltä tullut sinulle pojan sydän. Ja sinä saat hänen käsinsä antautua Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. Ja nyt kun sulla on uusi sydän, niin tiedä, että sulla on myöskin uskon kautta sulla on uudet valtuudet. Sama täytetyö ristillä on kyllä, ei se ole mikään uusi työ, mutta sinulla on nyt uudet valtuudet siinä mielessä, että sä oot saanut uutta ilmestystä siitä, että sulla todella on ne valtuudet ja sä saat käyttää niitä ja sä saat rohkeasti rukoilla. Saat rukoilla sairaiden parantumista tänä iltana. Sä saat tänä iltana ottaa sen uskon askeleen, että sinä, joka et ole koskaan aikaisemmin rukoillut kenenkään sairaan puolesta, niin nyt tänä iltana sä alat rukoilla. Amen. Alat rukoilla rohkeasti vaan julistaa parantumista Jeesuksen haavojen kautta. Ja jos tulee demonisia voimia vastaan, niin sä tiedät, että sulla on auktoriteetti myöskin nuhdella niitä ja käskeä olemaan hiljaa ja käskeä lähtemään ulos Jeesuksen nimessä. Halleluja.